No minä tässä hei. Tällä kertaa tehdään intialainen kanamössö. Eli intialaista ruokaa on toivottu jonkin verran ja nyt te tehdään sitten eräänlainen intialaistyylinen kanamössö. Intialainen ruokahan perustuu hyvin pitkälti siihen maustamiseen, että kanelia ja kardemummaa voi laittaa muuallekin kuin korvapuustiin. Joten mennään katsomaan, mitä me saadaan siitä aikaiseksi, mutta ennen sitä, te olette varmaan huomannut, että nyt ei ole sellainen perinteinen premiere käynnissä, tai voi olla, että on käynnissä, mutta mä en ainakaan ole siellä chatissa mukana. Se johtuu siitä, että mä olen tällä hetkellä menossa live-lähetykseen, enkä ole kotona. Te voitte sinne tulla morottamaan ja rupattelemaan mukavia. Mä koitan laittaa tämän videon semmoiselle ajastukselle, että ne ei mene ihan täysin päällekkäin, se mun live-lähetys ja tää video. Mä laitan linkin vaikka tohon noin kommenttiosioon linkin, mistä pääsette sitten sinne. Mutta joo, lähdetään ruoanlaittoon tästä sitten. Ihan ekana me lähdetään leipomaan naanleipää, eli laitetaan siniseen kippoon tommonen pieni plöräys punaista maitoa. Joku tommonen sopiva. Sitten laitetaan tää mikron siksi aikaa, että se lämpee semmoiseksi lämpimäksi. Sitten kun se on suunnilleen lämmintä, niin laitetaan sinne vähän tuommoista kuiva hiivaa, saadaan se mukavasti aktivoitua tuossa lämmössä. Pieni pyöräytys ja loput raaka-aineet, eli tämmöisiä ihan peruskaupan jauhoja, niitä saa ihan kaupasta ostettua. Ihan pikkuinen leivijauhe. Tää on tämmöistä oliiviöljyä, se on niinku oliveista puristettu tuollaista. Ja sitten tommonen oikein reilu ruokalusikallinen turkkilaista jogurttia. Tää sitten vaan sekoitellaan ja voidaan lisäillä jauhoja sitä mukaan, kun huomataan, että se on liian löysä. Sitten kun se rupeaa sen verran kiinteä olemaan, että se ei tartu enää kippoon kiinni, niin voidaan siirtää se tuohon pöydälle, että päästään kunnolla vaivailemaan. Tän voi tuossa kipossakin tehdä, jos haluaa, mutta tälleen pöytään vasten tää on aika näppärä. Sitten kun toi pöytä on pesty fairilla, niin tähän saa semmosen kivan pienen korianterin maun tähän taikinaan, niin ei tarvitse erikseen lisätä. Tässä voidaan lisäillä jauhoja silleen, että saadaan sitä tommonen kiinteä pötkälle tehtyä, niin siitä tietää, että se on suunnilleen valmis. Taikina takaisin siniseen kippoon, laitetaan siihen joku rätti päälle ja annetaan sen lämpimässä kohota ainakin tunnin verran, mutta se todennäköisesti kerkee tässä kohomaan vähän enemmänkin, kun mä teen näitä muita juttuja sillä väliin. Intialaiseen kananmössöön me käytetään tällä kertaa tällaisia kanan rintafileitä, mitkä on miedosti suolattu. Mutta intialaisessa ruuassa on se hyvä, että tämän pystyy myös tekemään täysin kasvisversiona silleen, että siitä tulee jopa yllättävän hyvää ilman lihaa. Eli kanan voi korvata vaikka sienillä tai munakoisella tai jollain. Mutta sitten vaan leikataan näistä tommosia siivuja. Ja siivuista saa kuutioita leikkaamalla ne tolleen toiseen suuntaan. Niin kun leikkaa ensin tolleen toiseen suuntaan, sit kääntää se ja leikkaa tälleen toiseen suuntaan, niin sillä tavalla saa siivuista kuutioita. Tässä mulla on pannulla kuumaa öljyä, limenkuoria ja limetin lehtiä. Laitetaan nämä kanat sinne paistumaan, saadaan niistä vähän semmoista bonusaromia. Ja sitten lisätään sinne vielä pikkuinen hyppysellinen voita, niin tästä voin antamaan makua myöskin tähän kanaan. Mä paistan nää nyt kahdessa erässä, kun mulla tulee sen verran paljon tätä ruokaa, mutta ihan hyvin voit kyllä yhdelläkin kerralla paistaa, jos saat vaan ne kaikki mahtumaan sille järkevästi. Sitten leikataan vähän sipulia ja tähän tarvitaan tämmönen kutteri. Eli 4 tällaista keltasipulia leikataan kahtia ja laitetaan ne tonne kutteriin. Sitten kone päälle ja tällä tavalla me saadaan hienonnettua meidän sipulit näppärästi ja vaivattomasti. Jos ja kun et omista kutteria, niin sitten vaan veittelä niin pieneksi kuin saa, että me halutaan sitä mahdollisimman pientä tähän reseptiin. No niin, täällä on tällä välillä meidän kanat saanut pikkusen väriä pintaa. Ja sitten puristetaan kanojen joukkoon tämmönen yhden kokonaisen limen mehu. Saadaan semmonen pieni hapokkuus siihen. Pörätellään mehu sinne hiukan sekaisin ja se on ihan hyvä. Sitten kanat syrjään vaan, niin päästään noita sipuleja paistelemaan. Sipulille laitetaan kanssa pieni voinyppylä ja tämmössä sinne joukkoon vaan. Tämmöisissä intialaisissa kastikkeissa noi kasvikset on yleensä hyvin soseutettu sinne joukkoon, että tällä tavalla pääsee vähän helpommalla. Toki tämän voi myös tehdä silleen, että sauvasekottimalla soseuttaa sen sitten jälkikäteen sen kastikkeen. Mutta eipä siinä, karamellisoidaan näitä sipuleita tässä voissa nyt, te voidaan laittaa lämpöä hiukan miedommalle, niin sitten se ei pala ennen kuin se pääsee kunnolla karamellisoitumaan. Tätä sipulia ei tarvitse kumminkaan tässä tuijottaa, että sivusilmällä hiukan hämmennellään, sillä silmällä hämmennellään ja sillä aikaa tehdään näitä muita juttuja tässä samalla. Eli otetaan pari porkkanaa, otetaan niistä noin upit pois, jätetään vähän pienemmäksi ja sinne kutteriin vaan. Ja laitetaan kolmas porkkana. Sitten 3 kappaletta chilipaprikoita, otetaan niistä kanssa nupit pois ja ihan sellaisena sinne kutteriin vaan. Sitten 3 valkosipulia, kuoritaan ne. Kuoriminen tapahtuu tällä tavalla, että otetaan tuosta kärjestä pieni pala pois, pohjasta pieni pala pois ja sitten tohon pieni viilto, niin siitä se lähtee. Tällä tavalla saa kuorittua tällaisen kuorellisen tällaisen valkosipulin tällaisen, niin se on ihan hyvä. Ja kuoritut valkosipulit sinne kutteriin vaan. Tää on aika helppoa ruoan laittoa tämä. Ja tämä tässä on inkivääri, mä otetaan tästä nämä kuoret kanssa pois. Ja voi veljet, kyllä on hyvässä kunnossa taas, voi saatanan perse. Nää on kyllä pitun paskoja nää luomu. No niin, tässä on kaikki inkivääri mitä mulla on, mutta sillä pitää nyt pärjätä tällä kertaa. Ei kannata ostaa ikinä luomu inkiväärejä. Ja sitten vaan leikataan nämä kaikki tällä kutterilla todella pieneksi palaseksi. Ja semmoista. Ja jos ja kun sulla ei ole sitä kutteria, niin haista pitkä vittu. Sitten täytyy vaan käsin leikata. No,
Mutta kumminkin seuraavaksi lähdetään tähän maustepolitiikkaan tähän tällaiseen. Eli tässä mulla on juustokumina, kurkuma, korianteri jauhettu, kardemumma ja kaneli. Nämä on oikeastaan ne intialaisen ruoan tämmöiset perusmausteet. Tosta noin vaan katsotaan sopivat suhteet tuohon kippoon näitä kaikkia mausteita. Ja täällä on meidän upea mausteseos ja sitten tosta noin vähän sekoitetaan. Se oli tarpeellista. Ja sitten voidaan lisätä nämä mausteet sinne sipulin joukkoon. Eli sinne niin vaan. Sitten laitetaan ihan pikkunen tomaattipyre. Pyöräytetään niihin pieni tommonen lämpöpintaa. Ja sitten pieni plöräys kuohuviiniä. Tää on tämmönen jämäpullo, mikä on jo muuttunut lähes etikaksi, niin mä käytän nyt tän tästä pois kuleksimasta. Mutta ihan hyvin voit laittaa pikkusen valkoviinietikkaa, haiduttaa sen pois ja kaataa vettä perään, että saadaan tästä hiukan tämmönen nestemäinen tästä meidän mössöstä. Ja sitten lisätään tää meidän kutterin sisältö myöskin tänne. Ja purkillinen tomaattimurskaa. Tuoreet tomaatit olisi huomattavasti raikkaamman makuisia tässä näin, mutta ne maksaa joku 7 € kilolta tällä hetkellä, niin en ole todellakaan käyttämässä. Jos tekee tätä kesällä, niin ehdottomasti tuoreet tomaatit kyllä maistuu paremmalta. Sitten vaan kansi päälle ja miedolla lämmöllä jätetään tää vähän hautumaan. Sitten keitellään vähän riisiä. Eli mulla on tässä ihan tämmöstä jasmiiniriisiä. Mä mittaan sitten tommosen 1 kahvimukillisen. Se menee riisinkeittimeen ja perään tulee vielä 2 tommosta mukillista vettä. Nyt käytetään aika paljon apuvälineitä kerrankin. Tää on tämmönen hyvin tämmönen intialainen perinteinen tapa tehdä kaikenlaista. Eli riisi keitin ja se menee tohon Coke-asentoon. Siellä se sitten kiehuu se riisi, hyvin jännä. Ja täällä meidän kastike on hautunut jonkin aikaa. Hiukan pehmentynyt noin kasvikset ja irrottanut vähän nestettä. Sitten voidaan lisätä tänne vähän muutakin kaikenlaista skeidaa. Eli 2 kermaa kuohudesiä. Mitä? 2 desilitraa kuohukermaa, voi vittu kun ei nyt lähde kyllä. Ja ruskistetut kananpalaset sinne kanssa joukkoon. Tässä kohtaa voidaan katsoa, että ei nää roskat mene sinne, millä me maustettiin näitä, että otetaan pelkästään lihaa. Ei se haittaa, jos sinne noita roskiakin menee, mutta ne voi tässä samalla ottaa pois. Sitten takaisin kansi päälle ja jätetään miedolla lämmöllä vielä hautumaan. No niin, hyvältä näyttää. Tää on nyt varmaan semmonen 20 minuuttia tässä vielä hautunut. Elikkä maistetaanpas. Joo, lisätäänkin reilusti lisää chiliä. Noi kaupan chilit ei oikein ollut kauhean tulisia, niin vähän pientä semmoista potkua kaipaa. Sitten suolaa. Suolaa mä en ollutkaan lisännyt vielä, että noi kanat oli valmiiksi suolattuja, mutta muuten. Ja kaikkia muitakin mausteita, mitä me lisättiin, niin laitetaan kaikkia lisää. Tätä tulee nyt niin iso satsi, että näitä saa oikeasti olla aika paljon näitä mausteita. Et toki mieluummin laittaa ensin vähän ja lisää sitten, kun se laittaa heti alkuun liikaa. Sitten viimeinen loppusilaus vielä, eli aivan helvetisti voita. Koska eihän tää olisi butter chicken ilman butteria. Ei kun niin, eihän tää mikään butter chicken ollut, kun tähän oli intialainen kanamössö. Aivan, ne on paljon myyvempi nimi. Oikein hyvä mauton kondiksessa. Sit voidaan laittaa kansi päälle ja tohon sivulevylle vielä hautumaan miedolla lämmöllä jonkin aikaa, että ollaan valmiita. Tässä on semmonen, että ei toi oikein liian kauan voi hautua, että ne maut siellä tekeytyy, kun ne saa siellä muhia keskenään oikein kunnolla. Tässä mulla on valkosipuleita. Me tehdään semmonen juttu, että otetaan niistä kuore pois ja leikataan pieneksi. Eli lytetään tolleen veitsellä, otetaan kuori pois ja leikataan pieneksi. Tällä tavalla me saadaan tämmöstä pientä valkosipulisilppua. Sitten päästään leipomaan naan leipää. Se on hyvin kohonnut toi meidän könsikäs, otetaan se tuohon pöydälle. Pyritellään se tommosiksi palleroiksi. No, tästä yhdestä tuli vähän pieni. Voi sentään. No, mutta se on toisaalta realismia, se on elämää. Ja sitten kaulitaan niistä sellaisia litteitä. Jahas, tälle ei tee mitään. Juu, eli kaulitaan niistä tämmösiä litteitä. Onnistuu kaikkein parhaiten, kun oikein littaa sitä tuota pöytää vasten, niin se ottaa hiukan siihen pöytään kiinni ja kauliminen onnistuu vähän paremmin. Täällä me silputtiin ne valkosipulit tuossa, muistatteko? Ei sitä ole kauan aikaa, just vähän aikaa sitten silputtiin. Eli myllystä karkeata merisuolaa noitten leipien päälle, saadaan hyvä semmonen suolainen pinta siihen. Ja sitten tätä valkosipulisilppua siihen päälle kanssa reilusti. Ei kansi nuukalla tämän valkosipulin kanssa, kyllä se saa vähän maistuakin siinä. Sitten vielä kaulimen kanssa painetaan ne kaikki mausteet siihen pintaan kiinni, niin ne oikein tavallaan tulee osaksi sitä leipää, eikä ole vaan siinä pinnassa. Tää on hyvin tärkeää, koska muuten ne varisee siitä huisi helvettiin, kun me paistellaan nää. Kohta päästään paistelemaan leipiä. Mä hiukan sipasen vielä öljyä tähän meikäläisen pannuun, kun se on vähän huonossa kunnossa. Tuommoinen pieni rasvapinta siihen, niin onnistuu vähän kivemmin. Eli ei muuta kuin leipä sinne pannulle vaan, ja sitten odotellaan. Tää rupee varmaan olemaan pikkuhiljaa, että sen huomaa, kun siihen tulee tommosia kuplia tuohon pinnalle. Tommosia pikkukuplia. Sit voidaan kääntää ympäri. Voita ei voi olla liikaa. Vai voiko? Siinäpä vasta kysymys. Juu, eli pläsitään voita sitten, kun se on käännetty. Se on vielä kuuma, niin se voi mukavasti suljelee siihen pintaan. Ja sama homma toiselle puolelle. Sitten kun se on vielä käännetty, niin voita vielä reilusti pintaan. Ja se on siinä. Oikein hyvän näköinen tuli. Sitten vaan uutta leipää tulille.
Ei tässä mitään, mä paistelen nämä loput leivät tästä vielä pois kuleksimasta. Kastike on nyt hautunut yhteensä ehkä semmosen 1,5 tuntia, 2 tuntia tai jotain. Hiukan silleen osviittaa, että tiedätte suunnilleen kauan sen tarvitsee antaa hautua. Aika kauan. Mutta ei mitään, lähdetään kaselemaan annosta ja vähän maistelemaan vielä. Eipäs mennäkään, mostaankin hiukan vielä tätä, eli mä laitan pikkusen vielä soijakastiketta, saadaan siihen vähän enemmän suolaisuutta. Ja hiukan vielä lisäsokeria tähän näin, että saadaan taitettua ne maut semmoiseksi kauniiksi sinfoniaksi. No niin, nyt on kaikki valmista, niin nyt voidaan lähteä sitten kaselemaan sitä annosta ja maistelemaan. Herkullisen pehmeäksi paistettu naanleipä tuoksuu uskomattoman hyvälle, on herkullisen pehmeä hyvä ja aivan ihanan herkullista naanleipää hyvä. Siis oikeasti aivan uskomattoman hyvää naanleipää tuli. Täytyy sanoa, että tämä on melkein paras osa tätä annosta, tämä pelkkä leipä. Mitä nyt sitten kastikkeeseen tulee, se on erittäin herkullista. Siinä on just ne semmoiset intialaisen ruoan mausteet, mitä kaivataankin intialaisesta ruoasta. Aika jännä. Voi tekee siitä tosi täyteläisen, vaikka se onkin mausteista. Siis erittäin hyvä, erittäin maukas. Sitä on tosi vaikea kuvailla, että miltä intialainen ruoka maistuu, kun se on oikeastaan semmoinen kokonaisuus eri makuja vaan yhdistettynä toisiinsa. Mikään täydellinen suoritusta kastike kyllä ei oo. Mä olisin kaivannut siihen vielä enemmän makuja, ehdottomasti enemmän inkivääriä, ehkä semmonen kolminkertainen määrä inkivääriä, mitä mulla sitä oli. Paljon enemmän chilejä. Tähän voisi kokeilla kaikenlaisia erilaisia chilejä. Näistä puutteista huolimatta erittäin hyvä annos ja todellakin suosittelen kokeilemaan. Vähintäänkin tota naanleipää kannattaa kokeilla, jos ei mitään muuta jaksa. Sitä tuli ihan sairaan hyvää. Kastike menisi oikein hyvin pelkästään senkin kanssa, ei edes kaipaisi riisiä. Maustamisen pienistä puutteista johtuen tässä saa vaan 4 tähteä, muuten taisi kyllä ehdottomasti saanut enemmän. No niin, se oli semmoista tällä kertaa. Kiitos kun viihdyit seurassani tämän jakson verran, vaikka mä en nyt teidän kanssa chatissa tällä kertaa ollutkaan. Ja toivottavasti nautitte myöskin live-lähetyksestä. Niin, mä laitoin linkin tohon noin. Ja ei kai siinä sen kummempaa. Nähdään sitten taas ensi viikolla uusien videoiden merkeissä parissa. Näkemiin, hei hei!